Huh? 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 Mitä vittua? Äänet hiljemmalla. Cabron! Äänet hiljemmalla. Cabron! Vittu mikä cabron. Cabron, I want to see your balls! No Robbi, sä oot CS. Monitoritesti. sale. Vittu, mitä helvet? Fuck! Mitä SFM porno toi on? Right? Join. SFM porno. Join. Join. What the Mä join. Mitä sä joit? Aivan ei oo todellista. Vettä. Oh. Oli hyvä vettä. Oi, Oliko siis siellä ollut oli jotain muuta? sour creamia ja salsia ja mitä muut siellä olisi ollut niiden kanssa? Sipuli. Kylläkin vähän meni Juusterastiketta. Oiski. Ei se on sour cream varma. Mä vittu vihaan noita saatanan turkkilaisia. Mitä helvetti? Mitä? Holy fuck! Kattokaa toi Rabbin vitun klippi, mä oon nähnyt Kiitos. niitä miljoona, ne on aina turkkilaisia. Vittu Mä luulin, että se ihan puskasta vaan rupesi. Nää vittun turkka! My fucking god! Nää vittun turkkilaiset. Katsotaan. Mä en oo humalassa. Marokart, Miarokart, sitten on Familir, Flamili, VRPX. Sitten on Beoter. Sitten on niinku, sitten on käsi Giritym. Mä koitin kirjoittaa nopeasti. Eife, Jirstei, Mä koitin kirjoittaa nopeasti äijä. Iskenkorva. Jörin käsisesi. No itse asiassa on Jorin käsi eikä Jyrin. No ei oo yhtään parempi, sä et, bro. Ja kuten mun veli sanoi, että älä jaa tätä ääninauhoitetta minnekään. Ei hätää, mä oon rekordannut koko keissin, mä nyt lähetän tän Juusolle. Ei vittu. Tää oli vähän out of pocket tai jotain vittu. Joku sanoi noin, ja sit oli ydinaseita. Anyway. Niin, eikä sun veneve ei oo vissiin kavereita. On. No voi vittu. Toisin kuin meillä. Get fucked, Niko! Teoria kuvassa. Ai saatan. Nice one. Ei vittu, sun piti sit niinku justiin kaistiis. Joo. Minä menen kiven päälle. Ai se juttu on se, että mistä kaikista noin kaksi on kuollut. Niin! Lord have mercy. We must stay focused, brothers. Monta vitun rottaa se lista ja... Mä chattaan ihan vitun paljon enemmän. Missä varmaan käytät sitä vitun chatteria. Ai niin, chatteriino. Joo. Vitun meta Twitch-katsoja. Jep, jumalauta. Miks mun silmä on kuuma? What? Man, come on now. Mitä? Mitä? Häh? Miks mun silmillä on kuuma? Mikä vittu sua vaivaa? Se sanoo kulma. Kuuma. Mä sain kuuma. Niin se Se sanoo kulma. Mitos meidän potia nyt on? Tässä mapissa ei oo kyllä ollut paljon What the fuck? näet sä sen kanssa. Joo. Oh no, varo. Au! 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 Oi vittu, mä vihaan näitä. Juuso, se just...
Mitä vittu se veti Beybladeit sinne vittu saatana äijää luokse ja vittu mei tappaa sitäkään. Se oli lähellä, että ois tullut liukumäki keissi. Vittu tee mitään. Liukumäki keissi. Nolla. Oh no. Ei ukki mene helvettiin siitä. Grandpa, get the fuck up! Mene nyt se sun saatana mämmikulhoskaan vittuu siitä. Lämmikulho. Sä kuolit. Se mämmikulho vittu paisko mun kallon sisään. En anna, mä katon. Kahden jotain visioa. Okei, mä otan Braumin. Ja sä otat Se on toi kysymys. Otan joku nopea lyövä äijä. Se on korkealla. Mä en kuullu mitä sanoit. Sä oot... Mikä vittu? Holy fuck. Mä kaadoin vodkaa lasiin tuolla Raiseprossasta. Sitten mä kävin vessaan ja tulin taklentin. Mä kelasin, mä olin laittanut jotain miedompaa siihen sekaan. Sitten mä otin suun täyteen 80%. Ai sä joit se. Join! Sinisalo CS! Oh my god, Jipeti multikilla. Ei CS, Tarkovi. Ei Tarkovi, jotain hyvää peliä. Haluan tehdä sen questlinein. Mut kun se on Ei niin se- paska, ei sä et tarko- saa vittu mitä? mitään hyödyllistä siitä. Periaatekysymys. Se klippaa jotenkin tuon, mä haluan tietää miltä se kuulostaa sul teille. Venää mä... Toinen muu. Kiivikon johtaa 3. Toi on paha Matias. Mulle, se ei tolta kuulostanut mulle lähellekään. Ai jaa, mitä vittu. Niinkö? Miten vitus? Pitää tajun itselleni uuden aivastuksen. Toi on niin Toi on sellainen vittu 40 yksi huomioon aivastus vittu. Kerro, toi oli vähän... Are the E-frames actually real? Okay, they're not. Mä koitin lyödä sitä häntää, niin se dashasi taaksepäin, niin mä vaan löin sitä vittu päähän. Suoraan otsaa vittu. Enemmänkin leukaa. Oh-oh. Haista vittu. Oh-oh. Oh-oh. Run. Ei. Run. Ai. Ei saa Siellä ei oo enempää mitään siinä katon. Tää on mun lempi offensive. Sit- Eihän kuuli juttu, että se tiedetään sen kaverilla haulekkoa pyllyyn, niin tää tuli heti. Pelastamaan vittu. Remind the subject that you are armed. Pelkää näistä äijistä täällä ei oo ase. Miks täällä on joku muistutus? Nyt mä en ollut tupla vielä lähelläkään. Mihin vittu se meni? Mihin vittu se meni? The suspect has expired. Kui saatan mä säikään sun. Me ollaan nyt tässä viikas askeleessa, Rabbe. Better Call Saul. Jei. Kuka teistä pelatona vitun vanhuksena, jolla on mustache? Ja kellä ei oo kypärä päässä? Mä oon niin kona äijä. Miks sulla Mitä ei oo... vittua sua vaivaa? Tää vitun äijä toteaa, mä oon niin kona äijä Salluanin takaraivoa. Tunkikaa se aula täyteen kaasua ennen kuin meette, ja se keittiö. Tai sit meette vaan, ette mene sinne aulaan, vaan meette se toisen kautta keittiö. Boss! About the bus. About to blow! About to blow! Hello. Oh!
Info, bro! Info, bro. Matti on täällä kuolleena eikä edes infonnut mitä. Se on minä itse asiassa. Ah. Äijä muuta Matiaksi. Info, bro. Info, bro! Info, bro. Matias on toisella puolella mappia, vittu. No mistä mä olis nyt tietää kuka se on? Oh. Mennäänkö se? Okei. Anteeksi. Mä innostun. What the fuck? Miksi sä noin valkoinen? Samat. Noi punaiset äijät uhkaili mua spawnissa. Mitä ne sanoo sulla? Jotakin siitä, että pelataanko vastakkain ja sit ne uhkaili. Okei. Miten ne on? Onks kaikki hyvin? Kuis? Mitä Mitä vittua? aamulla on vissiin jotain ongelmia, en mä kuulu mitään tollasta. Ne tietää. Maybe they move. Oh shit! Miks toi äijä rupes saamaan tai orgasmin vedessä? Tässä ei pitäis olla Tuo äijällä on kiire. Herra jumala. Vittu sä oot onnekas. Sun aivot oli melkein seinässä. Ei ollut Perttu, et sä nähnyt mitään. Hyvää työtä, pojat. No, Hyvää työtä. näin tapahtui Joonatanille. Niinku. Ei. Scav Bezos vastas äijä. Bezos! Scam. Damn. Bezos on vittu tipahtanut. Man fell off. Ei kun sitä käytetään vaan vapaa-ajalla. Tarbank-sijoitukset ei onnistunut. Tarbank. Vittu tarpa. Ihmekö. Miksköhän ne ei onnistunut, I wonder. Joonatanille ois näyttää se surmaa huono. Se olis. Ai. Kato S-markki ammus. No kun mä joudun lataamaan ja näin. No ei sun tarvii lataa sitä asetta täyteen, vittu. Osaaks sä ampuu tuolla aseella? Okei, sori. Mistä sä oot pahoillas? Tästä vitun gameplaystä. Mulla ei mitään haju mitä tapahtuu enää. Joonatan, mua ei haittaa talia. Viekää minut sinne, Oi missä vittu. aamu sarastaa. Ihan vitun hyviä biisejä, paitsi se uusi albumi, ihan paska. Sitten siellä on pääesiintäjä. Why you shoot me? Anteeksi, tiimmeet ja ampui mua. Valitsin vitun lennokki, drone scouting. Drone. Mikä ikinä se. Mä oon niin humalas tässä vaiheessa. Rauhoitu, Matias. Short. Oh my fuck. Ai vittu. Se et Kattaa sä... Rabbi, kattaa. Ui vittu. Älä kato. Mä katson. Ui, meni tokalla. Mä en tiedä pitääks meidän pelaa niinku... Tulee meidän inhimillinen... Niinku... Kontrakti maailmalle on se, että me ei pelata enempää. Näin, Enemmän, mut mä en enää juo raskasta alkoholia, mä voin juo kaljan. Mut kirjaimellisesti loppu alkoholi. Ehkä se on ihan hyvä. Ehkä se on ihan Paitsi, no siis... Mun loppu mun... Se karrit okei? Mitä? Se karrit, mä juon viinaa. Mä sain okei, Rabbi, laske mun T-puolen tapot tähän väliin. Eka karrit. 3 murhaa T-puolella. Se ei ollu mitään järkeä. Okei, mä kärryn. Mut mä käyn kans kusella. PRP. Joo. Mitä vittua? Kuulit tätä mimmiä, sekin on vihane venäjäksi. Idiot!
Miten vitus mä annan joku naisen topfragää? Mä oon liian kännissä, okei. Tasoitetaan, kato Oi, playing oi, oi, fieldia. oi, oikein, nyt yritä. Nyt, Pommi on nyt, longi lock in, meidän lock in, lock in! No, lock in! Oh! Okei. Rabbi on mun coachi tai jotain. Mitä tapahtuu? Siis, Okei. jep. Okei. Tässä on nyt semmonen juttu, sä annat ton naisen päästä sun päähän. Sä luulet olevas huonompi kuin se nainen, kun se on ylempänä. Mutta oikeesti, fakta on se on Andrew Tatein sukulainen, joten sillä on miesgeenejä enemmän kuin naisgeenejä, mut se näyttää naiselta. Eli tää äijä twiittaa joku toinen kuukausi jossain Kyllä. muodossa Twitteri. Aivan oikein. PS2 se oli jo silloin. nimi oli Rintyntyn. Typerä piski, joka muriski mulle. Ei vittu. Hölmöksi tunsin minä itsenikin. Vaikka kaikesta halusin puhua sulle, mä vain häntäni heilutin.